Eli mä tein tuossa pari päivää sitten tuommoisen 2 päivän juoksuvaelluksen täällä Alpeilla UTMB-kisareitillä. Ja mä ajattelin, että mä voisin käydä vähän läpi, miten se meni, ja näyttää mun varusteet, mitä mulla oli siellä mukana, ja antaa ehkä vähän vinkkiä, että mitä kannattaisi ottaa huomioon, jos lähtee tämmöiselle juoksuvaellukselle. Mutta aloitellaan näitä varusteista. Mulla oli siis Rabin 6 litran liivi, johon mahtui suurin osa kamoista. Että mä oon tykännyt tosi paljon tästä Rabin liivistä, se on tosi hyvin suunniteltu. Taskut on oikeissa paikoissa, sinne mahtuu tosi hyvin kamaa. Ja toki oli myös sitten pulloja, oliks mulla 5 vai 6 kappaletta yhteensä, että sai sitten laitettua sinne riittävästi nestettä ja pystyi ottaa myös tyhjiä pulloja, missä oli pelkästään sitten jauheita, urheilujuoman jauheita laitettu, niin sitten pystyi laittamaan vaan vedet niihin ja sai sitten siitä valmista urkkajuomaa sekoittamalla. Siis mulla oli sen liivin lisäksi niin tämmönen 2 litran vyö, mihin sai sitten laitettu lisä energiaa ja niitä pulloja. Ja jos tuli jotain roskea, niin sitten oli helppo laittaa tänne vyöhön ja tuommoisen Rabin. Ehkä kengät alkuun, että mulla oli VJ:n tämmönen prototyyppikenkä, mikä ei ole vielä tullut markkinoille. Siitä ehkä sen verran voi sanoa, että on nyt viime syksystä asti ollaan kehitelty VJ:n kanssa tämmöistä kisakenkää enemmän ehkä alppiolosuhteisiin. Ja tää on nyt ensimmäisiä prototyyppejä, mitä on päässyt testaamaan, ja tosi hyvältä vaikuttaa. Vielä tehdään muutamia viilauksia ja vähän materiaaleja tsekataan kuntoon. Mutta tosi hyvältä vaikuttaa, ja tästä tulee kova kenkä kyllä. Ja todennäköisesti juoksen tällä myös UTMB:llä. No sitten ehkä vaatetuksesta sen verran voi sanoa, että mulla oli ihan perus Rabin juoksupaita, ja sitten mulla oli myös vaihtoteepaita mukana, minkä sitten laitan toisena päivänä päälle. Sitten mulla oli myös pitkähihainen juoksupaita, myös Rabin perusjuoksupaita mukana. Sitten oli Rabin kevyt sadetakki. Ja sitten mulla oli Lorppenin sukat, polkujuoksusukat. Toimi loistavasti. Mulla oli myös vaihtosukat sitten toiselle päivälle, niin ei tarvinnut laittaa likaisia ja haisevia. Rabin polkujuoksusortsit. Ja oli myös vaihtosortsit sitten toiselle päivälle. Samanlaiset. Sitten oli Buffin lippis, ettei kalju palannut, ja onhan se tyylikäs myöskin tietysti. Sitten mulla oli Seben S-Tracein lasit mukana. Alpeella tosi hyödylliset, että aurinko paistaa, niin se on tosi kirkas, ja siellä ei ihan hirveästi ole varjoa kuitenkaan. Tässä oli se pullo, mitä mulla oli, oliko mä muistaakseni 6 kappaletta. Sitten mulla oli Rabin hanskat, ihan tämmöiset perussormikkaat, pitää hyvin vettä myöskin ja suojaa tuulelta ja muuta. Sitten mulla oli lekin sauvat. Ja itse tykkään tosi paljon tästä systeemistä, että tulee tämmönen käsi, mihin saa sitten talaittua tämän käteen kiinni tähän hansikkaan, ja sen sauvan saa klipattua tähän kiinni. Saa kunnolla voimaa sitten tuosta sauvoista. Ja ehdottomasti, jos lähdette tekemään Mont Blancin kierrosta, niin sauvat kannattaa olla mukana. Et siellä on aika tiukkoja nousuja pitkiä, niin niistä saa paljon hyötyä siihen ylämäkimenoon, ja säästää vähän jalkoja myöskin sitten sekä ylä- että alamäessä. Sitten mulla oli suunta vertical, uusi suunnan kello, missä mulla oli ladattu reitti tähän kelloon, niin se oli helppo navigoida, jos tuli semmosia kohtia, missä ei ollut ihan varma, että mistä menee. Se on kyllä ihan hyvin merkattu se reitti, että välttämättä karttaa ei tarvis, mutta on se hyvä olla totta kai varmuuden vuoksi, ja sitten on se tosi kätevä, varsinkin suunta vertikaalissa tässä kyllä niin kuin akku riittää. Mä en ladannut tätä ollenkaan, ja riitti
riitti 8 päiväksi tosi hyvin, vaikka oli niin paras GPS-signaali ja navigointi koko ajan päällä, ja sykettä mittasin koko ajan, niin hyvin riitti akku koko reissu ajaksi. Sitten tietysti suunnan sykevyö, mikä oli koko ajan päällä, mittasin sykettä ja seurasi vähän, että miltä se näyttää. Energiapuolesta oli nostin eri makuisia jolloksia tosi paljon, että mulla oli niillä menin pääosin, sitten mulla oli vähän muita myös gelejä ja patukoita ja vastaavia. Sitten mulla oli, nostin korkeaenergistä urheilujuomaa, mitä tuli kyllä joutua tosi paljon. Ja sen lisäksi oli sitten vähän myös muita urheilujuomia, että sai vähän vaihtelua siihen makuun. Eli tosiaan 2 päivässä juoksin, ekana päivänä 84 kilsaa, 5,5 tonnia verttiä, ja toisena päivänä sitten se 61 kilsaa, reilu 3 tonnia verttiä. Et tosiaan niin en mennyt ihan koko Mont Blancin kierrosta, vaan aloitin tästä Contaminesista, mikä on noin 30 kilsan kohdalla. Ainakin 30 kilsan kohdalla UTMB:n kisareittiä, ja juoksin siitä sitten Chamonixhin. Majoitus mulla oli Sveitsin puolella La Légèressä, mikä on noin muutaman kilsan päässä La Foulista. Ja se oli mun mielestä tosi hyvä paikka, että ehdottomasti voin suositella sitä majapaikkaa. Että siellä oli ihan loistavat safkat. Safkat sai siihen majoitukseen siis kuuluu illallinen ja aamiainen. Ei tarvinnut niin paljon kuljettaa safkaa mukana, että sieltä sai hyvät safkat ja aamiaisella sai tankattua ihan riittävästi energiaa siinä ennen sitten toisen päivän reissua. Tuommoinen 2 päivän setti, 145 kilsaa, niin se on kyllä aika kova kropalle ja jaloille, sitten kestää varmasti palautua jonkun aikaa, mutta tämä oli ehkä itselle tämmöinen niin kuin valmistava täsmätreeni samalla sitten tuonne UTMB:lle. Tästä oli 4 viikkoa UTMB:lle, niin sai semmoisen tosi täsmä seikkailutreenin tässä samalla, mutta nyt majoituksia, refugioita on tosi paljon tuolla reitillä, että se voi ottaa vaikka 4 tai 5 päivässä, niin saa vähän nautinnollisemman reissun ja ei tarvi ihan niin pitkiä päiviä painaa siellä vuorella. Vettä tuolla TMB-reitillä saa tosi hyvin, että siellä on oikeastaan niinku tommosia fountaineja, eli niinku saa lähdevettä ihan tosi paljon, että sinänsä niin kuin kovin paljon sitä vettä ei kerralla tarvii kantaa, mutta sitten jos on tosi kuuma keli, niin sitten toki sitä nestettäkin kuluu, niin kannattaa aina hyödyntää ne vesipisteet, jos vaan mahdollista, niin laittaa sitten tankkaalesiin vähän lisää ja ottaa pullot täyteen aina mukaan. Ja sitten toi TMB-reitti menee monen kylän läpi, että sitten sieltä voi ottaa vähän isompaa lounasta, jos halutaan sitten käydä vaikka kaupassa ostaa vähän lisää evästä ja muuta, niin ei niin kuin tarvii ihan koko eväsarsenaalia kantaa alusta asti mukana, että siellä saa kyllä niin kuin ruokaa reitin varrelta myöskin. Vuoristomajoihin kannattaa varata hyvissä ajoin, että ne on aika suosittuja kesäisin, varsinkin tälleen niin kuin loma-aikaan, niin ne voi olla aika täysiä, niin kannattaa olla hyvissä ajoin liikkeellä ja suunnitella reittiä hyvissä ajoin ja huolella ja varata ne majoitukset niin omiin optimaalisiin kohtiin niin riittävän ajoissa, niin saa sitten sinne majoituksen, mihin haluaakin. Jos tsekataan Stravasta vähän mun juoksuvaellusta ja miten se oikein meni, niin katsotaan tästä. Eli tässä oli mun eka päivä. Aloitin siinä 6 aikaa aamusta. Ja siinä kertoi 84 kilsaa ja 5,5 tonnia verttiä. Mulla meni semmonen noin 12 tuntia kokonaisuudessaan taukoineen, että mä otin siinä rauhallisen ruokailutauon. Ja sitten oli vähän ongelmia löytää sitä mun majapaikkaa, että se oli vähän haastavassa kohdassa sitä reittiä semmoisen mäen päällä. Ja siinä haahuilin melkein tunnin verran siellä Sveitsin puolella, ennen kuin sitten pääsin sinne syömään ja lepäilemään. Tässä näkyy tämä profiili,
Eli mä aloitin tästä niinku Kontaminesista, mikä on 30 kilsan kohdalla UTMB-kisareittiin, ja lähdin siitä sitten. Siitä lähtee oikeastaan noin niinku vuoristoiset osuudet tässä kisareitillä. Että se eka 30 on aika nopeeta, ja no on siis yksi semmoinen melkein tonnin nousu, mutta muuten se on aika nopeeta ja tasasta. Mutta siitä lähdetään oikeastaan heti kipumaan tästä Kontaminesista tuonne 2,5 tonnia. Sitten lasketellaan Le Chapieuxhön, joka on 50 kilsan kohdalla kisareittiin, ja siinä on myös huolto kisassa. Ja siitä lähdetäänkin sitten heti kipumaan oikeastaan tuonne Colle Seinelle, ja siinä on muutamat tiukat nousut. Sitten lasketellaan aika semmoista jyrkkää ja teknistä kivikkoista alamäkeä tuonne alaspäin, ja sitten siinä on semmoinen aika tasainen parin kilsan pätkä, missä voi aika, niin kuin, jos vaan jalkaa riittää, niin voi aika reippaasti juosta. Ja sitten noustaankin tuonne niin kuin, tosi jyrkkä nousu tuonne Italian puolelle. Eli tästä lasketellaan sitten Italian puolelle. Ja niin oikeastaan UTMB-kisareitin korkein kohta taitaa ollakin tässä. Se on noin 2600. Tästä lasketellaankin Italian puolelle Courmayeuriin, ja siellä mä otin sitten vähän pikkusen pidemmän tauon, tankkailin siinä, täytin pullot. Ja sitten lähdetäänkin kipumaan tuonne Refuge Bertonelle. Aika jyrkkä nousu, tuommoinen vajan tonni. Ja sitten onkin tämmöinen 10-15 kilsan aika tasainen pätkä. Tuommoista pientä kumpuilevaa pikkumäkeä tuolla parissa tonnissa juostaan. Tämä on aika nopeata polkua. Ja siitä noustaankin sitten tuonne Grand Conféret, mikä on tosi tiukka nousu, ja mennään tuolla aika korkealla, niin siinä on kyllä tiukat paikat kisassa, että tässä vaiheessa ollaan noin 100 kilsaa juostu, ja tosi tiukka nousu sitten tonne, ja siitä lasketellaankin sitten tuonne Sveitsin puolelle. Ja mulla oli sitten majoitus tuolla Fuulissa, mikä on noin 110 kilsaa kisareitillä. Et semmoinen oli toi eka päivä. Sitten jos mennään toiseen päivään, niin sitten tuli sitten 61 kilsaa ja reilu 3 tonnia vertti. Että on reitillisesti vähän hitaampaa tämä loppupätkä, että siinä on tiukat nousut, ja on siinä toki nopeatakin pätkää, mutta mulla meni noin 9 tuntia. Semmoista rauhallista tahtia meni, ja oli kyllä selkeästi väsyneet jalat ja väsynyt kroppa tämän toisena päivänä, että aloitin siinä 7:30 aikaa hyvän aamiaisen jälkeen sitten siellä, että söin vähän kaurapuuroa siinä ja leipää, mutta ihan hyvää vauhtia sain kuitenkin pidettyä tällä toisellakin päivällä. Et mulla itse asiassa taisi keskivauhti olla tismalleen sama molempina päivinä. Eli aika semmoista niinku tasasta jurnutusta molempina päivinä. Tästä mä niinku aloitin sieltä La Foulista, niin siinä on ekat 10 kilsaa tuommoista loivaa alamäkeä tonne, en muista mikä paikka se oli, mutta siitä lähdetään sitten nousemaan tonne Champs-Élysées, missä on 120 kilsan huolto sit kisassa, ja siitä on sitten nopeita kilsoja ennen kuin lähdetään sitten näihin 3 viimeiseen nousuun, mitkä on sitten väsyneellä jalalla, väsyneellä kropalla aika tiukat tähän loppuun. Et siinä eka noustaa tuommoinen 800 metrin nousu, haastava kivikkoinen nousu, ja lasketellaan Trienttiin. Ja Trientistä oikeastaan heti lähtee sitten tiukka nousu ja semmoinen tonnin nousu. Sitten lasketellaan haastavaa kivikkoista teknistä pätkää tuonne Vallorsineen Ranskan puolelle takaisin. Ja sitten Vallorsinesta alkuu oikeastaan 5 kilsaa vähän loivempaa, ja sitten lähtee jyrkkä loppunousu. Ja sitten siellä vuoren päällä vielä mennään semmoista kivikkoista teknistä pätkää, ja
sitten lähdetäänkin laskettelemaan tuonne takas Chamonixiin, että siinä on se vikat 8 kilsaa on sitten tuommoista aika suht nopeeta alamäkeä tuonne takas Chamonixiin. Vielä ehkä noista varusteista voi mainita sen verran, että kannattaa varautua tosi moniin olosuhteisiin, että mullakin osassa kohtaa reitillä tuli ihan lunta siellä vuoren huipulla ja oli aika viileä keli osittain, sitten taas päivällä niin oli yli 20 astetta ja aurinko paistoi, että siinä tuli oikeasti lämmin. Ihmisiä on tosi paljon, mutta kyllä siellä tilaa aina riittää polulla ja kaikin puolin ihan loistava ja nautinnollinen kokemus, että varmasti tuun jatkossa myös vastaavia tekemään ja joskus jopa voisin kiertää uudestaankin ton reitin ihan niin kuin nautiskelu mielessä.